Tervetuloa seuraamaan Tonttuleivontaa-ohjelmaa. Tänään leivotaan Karjalan piirakoita ja pitää ensin aloittaa riisipuurosta. Valitettavasti tämän videon laatu on hieman heikompi teknisistä syistä, niin aloitetaan nyt ensin sen puuron kanssa. No niin, ensimmäisenä laitetaan kattilaan vettä, noin 1 desi, ja sitten pistetään levy päälle. Ja kansi päälle, niin se rupeaa kivasti kiehumaan siellä. Sitten seuraavaksi vielä riisi. Sitäkin tulee nyt 1 desi. Mä teen tällaisen niin kuin 2 hengen annoksen tätä, koska niin piirakoihin ei mene sitä niin paljon. Se voi pistää tänne nyt samaan aikaan, että sitten katsotaan, kun ne rupeaa tuolla yhdessä kiehumaan. Sitten me tarvitaan 0,5 litraa maitoa. Noin. Täällä meidän riisi on ruvennut kivasti kiehumaan, joten me lisätään sinne nyt tämä maito. Nyt tää on alkanut täällä kiehumaan, niin tätä pitää muistaa nyt sekoittaa sitten vähän väliä ja se kypsyminen kestää about tunnin. Sitten me aloitetaan sillä välin, kun toi riisipuuro tuolla kypsyy, niin tämän Karjalan piirakka kuoritaikinan tekeminen. Eli me tarvitaan tänne 1,5 desi vettä, mutta mulla on tässä vain 1, niin laitan sitä vielä puolikas. Näin. Sitten tarvitaan tietysti jauhoja, niin koska piirakasta tulee aina parempaa, jos siinä on paljon ruisjauhoa, niin me laitetaan tätä 3 desiä. 2. Pistetään nyt nämä kaikki vaan tänne, kun ihan hyväkin tulee kuitenkin. Ja sitten vielä laitetaan vajatesti tähän. Silleen tolleen. Sitten me tietty sekoitetaan tää. Tän voi tehdä ihan tälleen käsin, mutta jos ällöttää, niin tietty voi ottaa jonkun puuhaarukan. Mutta ihan tälleen kivasti tää nyt tässä. Kyllä sekoittuu. Sitten tästä pitäisi tulla tällaista vähän kosteeta, mutta kuitenkin tällaista aika tiivistä taikinaa. Ja ei saa olla liian kuiva, koska sitten ne on vaikea muotoilla ne kuoret, jos ne kuivuu, koska pari kertaa on käynyt silleen, niin ei ole ollut kauhean hauskaa. Sitten voi laittaa uunin päälle ja laitetaan ihan tällä tasalämmöllä. Ja lämpötilaan niin laittaa niin paljon kuin saa, että tässä meidän uunissa korkein on 250, mutta jos on 300, niin se on aina parempi. Sitten me ruvetaan tekemään tästä niitä kuoria. Ja jos on lisää ruisjauhoa, joka minulta loppui kesken, niin kannattaa käyttää sitä myös tässä pyörittelyssä, mutta koska sitä ei ole, niin laitetaan täältä tällaista lämpöjauhoa. Ei ole testattu ennen, mutta se todennäköisesti toimii ihan kohtuullisesti. Eli sitä levitetään tähän näin. Ja sitten me otetaan täältä tämä meidän taikinamötikkä. Näin. Ja sitten tästä tehdään sellainen pitkula. Tähän on monta tapaa tehdä, mutta mä oon tehnyt sen yleensä näin. Sitten tästä leikataan tällaisia nappuloita. Ja mä teen tän nyt ihan taas tälleen huntturassa, mutta
Mutta sen voi tehdä myös silleen, että sä laitat puoliksi ja sit puoliksi ja puoliksi niin edelleen. Mutta tästä tulee sen verran paljon näitä, niin niistä tulee ihan hyviä silleen, kun leikkaa tälleen suurin piirtein samankokoisia, kun niistä tulee muutenkin semmosia taideteoksia. Ja koska tää pitää nyt saada tää puuro äkkiä jäähtymään ja ulkona on pakkasta, niin pistetään se tänne parvekkeelle. Saa olla siinä hetken ja sitä sitten voi sekoittaa, niin jäähtyy nopeammin. Noniin, seuraavaksi mä näytän miten tää kaulitaan. Eli otetaan tää nappula ja painellaan sitä vähän. Sitten otetaan pulikka, eli tää hieno kaulin. Ja sitten sitä silleen pyöritellään tälle edestakaisin. Katsoo ettei se tartu kiinni tähän pulikkaan, että siinä on tarpeeksi jauhoa. Ja sitten sitä vaan niinku tälleen rullaillaan. Ja sitten taas vähän pyöritellään jauhossa ja rullaillaan. Menee vähän näköjään ryppyyn tuolta, mutta ihan hyvin muuten. Ja saa olla oikeesti tämmösiä tosi ohuita. Sitten seuraavaksi täyte, eli riisipuuro on nyt täällä. Se on jo jäähtynyt varmaan tarpeeksi. Ja otetaan sitä silleen kivasti. Näin. Lusikalla ja sitten veitsellä voi auttaa sen tästä irti. Laitetaan sitä tähän keskelle. Ei ole niin tarkkaa, mutta toi esimerkiksi on hyvä. Sitten rypytys. Siihen on 2 tapaa, mutta mä näytän nyt niistä toisen. Eli otetaan täältä reunoista kiinni. Ja sitten taitetaan näitä reunoja tänne sisäänpäin, niin että sinne tulee tämmöisessä vähän niinku kolmioksi tästä. Ja sitten otetaan niinku peukalo ja etusormi ja sitten niillä niinku painellaan. Näin. Sitten siitä tulee tämmönen hieno. Sitten nää voidaan laittaa nyt tässä suoraan tonne peliin. Sitten tässä on eka satsi näitä valmiina menossa uuniin. Ja uuni on ollut lämpimänä jo aika pitkään, mutta laitetaan nää nyt tänne ylimmälle tasolle. Paisto kestää about 15 minuuttia, mutta silleen, että se riisi on siitä niinku ruskettunut. No niin, nyt nää täällä on valmiita. Ensimmäiset piirakat, ne oli sen just 15 minuuttia siellä. Sitten nämä piirakat vielä voidellaan, eli otetaan tästä tätä margariinia. Voi laittaa ihan oikeatkin voita jos haluaa, mutta mä nyt laitan tätä. Sitä alkuun nyt vaikka tuon verran. Ja sitten laitetaan sitä mikroon. Jos haluu, niin tietty voi jossain kohtaa lasketa mitään, mutta tää on ihan hyvä laittaa sitä 0,5 minuuttia. No niin, ja sitten tää itse voitelu. Töpsytellään tätä tonne niin, että se menee näihin kaikkiin väleihin. Ja sitten se on valmis. Ja sitten se laitetaan tänne tarjolle. Jättegott.